Niin, se oli sillä vuodella, kun meteorologinen keskuslaitos lupasi kaunista jouluilmaa ja sanoi, että satteet on toistaiseksi laannut. Mutta sitten kun aattoehto rupesi hämärtämään, niin vettä tuli niin paljon kauhiasti, ettei silmiä auki saanut. Kun sit aattona se lasten ikioma, se oikea joulupukki lähti sieltä Korvatunturin juurelta, missä ei tähän aikaan aurinko ollenkaan paista, tuomaan lapsille sitä aito jouluiloa, mistä vanhemmatkin sentään saavat osan maista. Ja kun se sieltä lumen ja jään keskeltä lähtee lasten toiveita täyttämään, niin ei siirrytä yksi poro, vaan se joutui muitakin kulkuneuvoja käyttämään. Sitten kun se saapui tänne Turkuun, niin se alkoi heti hommi. Rupesi lahjoja jakamaan ja se kävikin vähän äkki. Kun ei siinä tainnut mennä tuntiikaan aikaa, kun ei silloin ollut seljäs muuta kuin tyhjä säkki. Siis se sitten seisosi tyhjä säkki seljäs tuolla Aurajoen rannalla, kun silloin katsoi Otkanttiin päin, niin se oli joen vasen puoli. Ja tämä vanhan kiltti joulupukin naamassa näkyisi oikein syvä suru ja huoli. Kun hänellä olisi täältä läntiset puolet jokke, sieltä tontutte varastosta tarvinnut hakkea lahjoja lisää. Ja vaikka hän kui huusi ja soitti iso poronkello, niin ei sitä föriä ja näkynyt missään. Kato, Turussa oli ennen maailmassa parikin föri. Sen nimi on muuten suomeksi lautta. Ja niiden kanssa kuljetettiin ihmisiä kulkuneuvoja Aurajoen ylitte. Ja sen lautan kuljettaja sanottiin föriäijäksi. Mennään taas tähän juttuun. Niin. Kun se föri oli mennyt jo päivän rikki ja se föriäjä oli joutunut jo monta tuntia paattiskaan edestakaisin soutamaan. Ja siitä kimpantuneena tämä äijä oli vissi vähän viinaa ottanut. Ja voi olla, ettei se siitäkään syystä viittinyt heti mennä sitä joulupukki sieltä toiselta rannalta noutamaan. Mut lähti se äijä sentään loput, kun pukki oli sitä aika sorottanut. Ja kun joulupukki siihen paattisen hyppäsi, niin hän tunsi niin kuin joku sisäinen ääni olisi häntä varoittanut. Mutta kun kerran lahjoja täytyisi saada lisää eikä muutakaan mahdollisuutta ollut päästä joen yli, niin sinne paattissa vaan oli mentävä, vaikka se föriäjä oli siirreras, että se heti kaatuisi joulupukin syliin. Sitten pukin piti ruveta auttamaan siinä soutamisessa, mutta äijä sanoi, että olet siellä ahterissa vaan kyllä mä tämän soutamisen hoidan. Ja kun päästiin keskelle jokkeen, niin se äijä rupesi sitä paattia heiluttamaan ja pukki putosi jokkeen ja alkoi sinnikkäästi uimaan rantaan päin tyylipuhdasta koiraa. Eikä se föriäjä yrittänytkään häntä sieltä ylös auttaa, mutta kun sousi ranta ja lähti lykkäämään tuonne Iso-Heikkilän päin sieltä sairashuonekadun kautta. Ja samalla aikaa kun tämä äijä veti niin paljon kuin reumatismisista kintustas lähti kohti Heikkilän mettä, niin pukki uiskenteli ja katteli mistä ylös pääsis ja välillä otti pitkän kulauksen Aurajoen vettä. Mut lopulta se löysi sentään semmoisen matalamman laiturin, mistä pääsi ylös ja tunsi taas kovaa maa jalkattesalla. Ja kun hän siihen itseäs katteli, niin hän meinasi, että taitaa olla parempi mennä takaisin Korvatunturille ja antaa lahjatten jakamisen olla. Sillä se pukki oli sen näköinen, ettei se ainakaan olisi pudonnut jokke, kun se oli yltpäältäs melkein musta ja naamas oli joka paikassa nokke. Kun hän oli osunut tulemaan semmoisesta paikasta ylös, missä oli jotta laivatten okiämpärei heitetty. Eikä pukki sitä siinä härisessä huomannut, kun ne oli vielä jollain ruokoilkin peitetty. Mut silloin kun on hätää suuri, niin on apukin lähellä ruukata sanoa. Ja se apu oli yhden tehtaan yövahti. Hän otti pukki kädestä ja sanoi, että tulkaa tänne tehtaan pannuhuoneen kuivattamaan vaatteita. Ja saanko mä esittää itteni joulupukin, kun nimeni on Lahti. Ja tämä yövahti Lahden avulla siellä kuumassa pannuhuoneessa se pukki taas saatiin melkein tentisen kunto suurella työllä ja vaivalla. Ja lasten iloksi ja riemuksi pääsi jatkumaan taas se joulupuki ikävästen katkenut taivaalla. Mutta semmoisen ikävä muisto se vaan puki mieleen jätti, kun se föriäjä niin kenkkumainen oli, että pisti hänen uimaan. Ja jos siinä olisi pukin tilalla ollut joku tavallinen ihminen, niin kyllä se olisi ruvennut haukkumaan ja nyrkkipuimaan. Mutta kun ne vaatteetkin tulivat siellä pannuhuoneessa sentään puhdistetuksi, niin ei se pukki sitä joulun jälkeen kotimenokaan yhtään peljännyt. Eikä se edes yskä saanut, kun silloin niin rautainen terveys, että jos se tämmöisistä pienistä tulisi kippiäksi, niin ei se olisi montakaan 100 vuotta elänyt. Tämmöinen oli se tarina joulupukin uintimatkasta, mikä ei enää toistu, vaikka olisi kuin lämmin jouluilta. Kun Turkukin on niin paljon
eristynyt, että te tarvitsee enää föriä käyttää, kun nyt pääsee jo ylitten pisi Martin silta.